Tuoreet lihat pakataan yleensä kammiokoneella. Lihat laitetaan sopivan kokoisen vakuumipussin sisälle. Vakuumipussi on valmistettu elintarvikekelpoisesta muovista, yleensä polyeteenistä. Kammiokoneen toimintaperiaate on, että vakuumipumppu vetää kammion sisältä ilman pois, jonka jälkeen pussin suu saumataan kiinni lämpölangan avulla. Pussin sisältöä ei saada 100-prosenttiseen vakuumiin. Pussin sisällä jää noin 5% ilmaa. Kammiokoneen pakkausprosessi etenee siten, että vakuumipussissa oleva lihapala asetetaan pussin suu saumaasalustan päälle niin, että pussi on tasaisesti saumaasalustan päällä. Kammion kansi painetaan kiinni. Vakuumipumppu imee ilman pois kammiosta noin 20-40 sekunnin aikana, riippuen pakattavan tuotteen koosta. Sen jälkeen saumauslanka saumaa pussin kiinni. Saumausaika on noin 2-3 sekuntia. Kammioon johdetaan ilma, joka samalla avaa kammiokoneen kannen.